tosiaan tässä on kebab, tässä on foliohattuun ainekset. Täällä on ihan sale jossain joku 5G-torni, niin tota... Toi on hyvä, hyvä pysy suojattuna. Jep. 5G-maskut kuumottelee. Sain, että tässä ei... Isketään kiinni ennen kuin tää hävytön tukka. Tää on aika hyvä. Täytyy sanoa, että täällä on jotain... Onks kanaa? Kanafileitä ja tota... No ne ois näyttäny. Tomaattikastike on 2/5, mutta... Kyllä tää muuten on ihan hyvä. Ja sulla oli Iskender, eikä mikä mulla on. Mulla on eri. Voit sä antaa MP mun hatusta kans? Mä suojaudun 5G-säteilyltä. Kiitti. Suojaudun 5G-säteilyltä. 5G/5. Morjesta vaan kaikki, kuulkaa. Jusu oli tosiaan tämmöstä Lapin miesten taikajuomaa tossa keitellyt kotona. Ja toi oikein niinku lahjaksi tämmösen pullon. Kyllähän tää nyt on ihan vappuna tämmöstä hyvien tapojen mukaisesti tuoda tämmönen tota tuliaispullo tuolta kyliltään. Niin tota ei muuta kuin testin maistetaan tästä, että... Toivottavasti ei kuohu niinku Marko Poilla juomat, että tota, ei muuta kuin maistetaan. Tää maistuu niinku viinille. Viinille? Siis tää maistuu kirjaimisesti tosi kuivalle appelsiiniviinille, johon on niinku... Hiukan voisin sanoa, että vivahde on vähän samanlainen kuin vodka-appelsiinista, mutta tämä on niin kuin aika kuivaa. Tämä on kuiva juoma. Et kyllä mä sanoisin, että ei tämä huonoa ole, tätä juo. Tässä ei ole sokeri, tämä niin ei ole makea todellakaan. Et kun appelsiini näkee, niin tämä ei maistu appelsiin, tämä maistuu semmoinen kuivalle viinille. Mikä ei poista tietysti esihuolia, viikkuperi jotain ollut. Mitä sä näit? Mä näin siistiin autoon, se oli siisti auto. Okei, nyt Ford Mondeo, mennään tässä suoralla. Niin kuin kuulette, tässä on nyt 2700 hevosvoimaa, kun me pistettiin vähän isompi kone ja turbo. Niin kuin äänestä hyvin kuuluu. Tää on ihan liian HD. Täällä on vielä ihan pimeät, niin se on ihan paskalaatana. Mutta kun kato, kuin hyvälaatuinen se. Yes, I paid very big money for it to be good quality. Voitais plugaa sun IG. Niin sitten sä saisit 10K, niin sä pystyt laittamaan niitä linkkejä maistoriin. Koko loppuvideo on sitä, kun Alisa yrittää saada kuvakulman oikeeksi. Laitat sit vaan söpöimmät klipit musta siihen video. Most haunted moments compilation lähtee nyt. Hot. Bring back my keys! Give me my keys! My car keys! Ah. No niin. Joten tota, mennään sinne. Kato, sit me tehdään semmonen cool... Teleporttaa. Okei, kattokaa. Täällä vetää vittu slimmilli, täällä vetää vittu rusakko. Vittu! Täällä se oikeesti vaan tuli salakuuntelemaan meidän keskustelua. Täällä vittu sikossa, jos näette vittu. Vittu, mikä jätkä! Siellä menee vittu. Kelatkaa, että mä ajoin samalla reissulla melkein rusakon, peuran, hiiren, lokin ja kahden jonkun pikkulinnun päältä. Samalla reissulla. Ja mitä ihmettä kehätiellä teki peura? Mun silmiin sattuu. Mun perseeseen sattuu. Munkin. I know why.